Niilo tässä Ruodosta, moi. Tässä meillä on Veneyardin Suede Chenille, eli perinteinen Chenille nauha. Tämmöistä samettista punosta, jota käytetään moniin perinteisiin peroihin, kuten Montana nymfeihin ja sitten erilaisiin Chenille peräpupiin. Myöskin esimerkiksi Leechiin runkoon pystyy käyttämään woolibuggereihin tällaisiin sidoksiin. On vähän tämmöistä paksumpaa, mutta jos se vetää oikein tiukoilla kierroksilla, niin saa aika tiivistäkin runkoa aikaiseksi. Hyviä värejä aina mustasta ja tämmöisestä luonnollisesta oliivista ruskeasta, sitten tämmöisiä vähän räikeämpiä valkoiseen, keltaiseen ja punaiseen. Hyviä sävyjä tuommoisiin perusperhoihin.